Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Sinne on tullut kommentteja. No ei nämä nyt uusia kommentteja sinällään tietenkään ole, että kyllähän näitä tulee. Tulee aina, että Gale se syö vaan pass ber bor bar bor ber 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 ba. Niin katsotaan nyt, minkälaista ruokaa täältä minulta löytyy. Ihan ensiksi, siellä on vissyä. On siellä vähän valkoviiniäkin. Sitten savulohta. On siinä. Erittäin helppo siitä napsautella sillä, kun sille tuntuu. Sitten atria paahdettu valkosipuli kanaleike. Ohuen ohut. 1, 2. Polar, vähemmän suolaa, valio, täyttä makua oleva juustopaketti. Sitten hyvä olo jogurtteja. Ylhäällä on salaattia. Tämmöisiä kanasalaatteja, 2 chibaletta. Sitten tommosia jogurtteja, ihan kuinka vain. Taitaa nyt siitä näytille 1. Valio mango kerros jogurtti granola. Aivan törkeän hyviä. Siis ei voi käsittää, mitenkä herkullisia nämä on. Pitäis tässä olla toistakin makua kyllä. Joo. Valio A plus luonnon jogurtti ja marjamysli on tässä. Nämäkin on hyviä. Tommosia ja sitten levitettä. Niin, täälläkin ovessa on vissyä, limukkaa. Oho, pikkuletiikka täytyy aina kaiken varalle olla, jos sattuu tarvitsemaan. Alkoviiniä vähän ja kaptain Morgania myöskin. Sitten on vaniljakastiketta ja limfria. Tämmöstä. Pitää syön. Toivotan kumminkin kaikille, myös teille. Jotka näin epäilette, että Gale ei syö muuta kuin paas. Niin mukavaa, aurinkoista, rakkauden täyteistä sunnuntaita kaikille. Ihan tasapuolisesti. Jokaiselle. Ihan kaikille. Kukaan meistä ei ole toistaan parempi. Kaikki me olemme ihan
samalla viivalla. Myöskin kapteeni Morgani. Siis tarkoitan samalla viivalla. Olkoon rahaa, ei ole rahaa, onko ylipainoa, ei ole ylipainoa, onko pitkä, onko pätkä. Kaikki ollaan samanlaisia. Siis ymmärrätte mitä tarkoitan. Näin. Nyt minä päätän tämän pätkän tähän näin. Enpä päätäkään vielä. Otan pienen tästä näin. Koska kohtahan siellä varmaan on kommenttia, että no ettei sinä syönyt sitä lohta. Jospa se onkin paas. Brr. Ai. Tämä on kuulkaas todella paas. Brr. Siis, ja mitenkä helppo tästä napsia vaan. Leikon päälle salaattia kun syö, niin tuonne salaatin sekaan mä en ole nyt laittanut, koska noin on kanasalaattia. Kyllähän se kumminkin mahassa sekaisin tietenkin menee, mutta sitten jos otan aina lohisalaattia, niin silloin voi kyllä sotkea ihan tästä salaatin sekaan myöskin ihan törkeän hyvää. Ai että. Tässä päästään aamupalasta kuulkaas. Napostellaan. No niin, nyt minä alan tuosta tekemään muutamat sämpylät ja siitä niin ja sieltä yksi ja mitä tästä nyt kaikkea keksiikään. Eiköhän nämä nyt ollut tässä näin tämä Jaakabin katsaus. Näin kuiritunnelmiin morjente.